Moikka ihanat! Mä tulin vaan ilmoittaa teille, että ikävä kyllä ei ensi viikolla ainakaan tule videoa. Olin nyt just valmistautunut kuvaamaan. Nyt just olisi ollut täydellinen hetki, niin hyvä fiilis. Aurinko on paistanut lähes koko päivän ja se on jopa vähän lämmittänyt ja jotenkin ollut sellainen energinen ja hyvä olo. Laitoin kynnet ja kaikki. Ja tarkoitus oli siis, että mä olisin kuvannut ainakin 2, 3, 4 videoa valmiiksi. Mutta tämä ääni täällä, tämä vinkuminen, mikä kuuluu, en tiedä mistä se tulee. Jos siellä on joku fiksumpi, joka ymmärtää tietää mistä se tulee, niin kerro ihmeessä, että saadaan korjattua pois se. Mä en siis kuule sitä tälleen paljaalla korvalla, joten mä uskon, että se on mun laitteissa, joko mikrofonissa tai puhelimessa tai sitten niiden yhteydessä. Olen koittanut saada mikrofonin asetuksia, vaikka mitä en tiedä, enkä tietenkään voi kuvata, jos niin tiedostan sen, että siellä kuuluu tollainen inhottava ääni taustalta. Mutta toivottavasti sulla on ollut ihana viikonloppu ja ihanaa sunnuntai-illan jatkoa ja sitäkin mahtavampaa alkavaa viikkoa ja toivottavasti nähdään pian. Ciao!